Ahmed jälkeen puolen yön näki suomalaisen sanoen. Kerättäiskö jengi kasaan? Ei ole ryöstetty viiteen minsaan. Näetkö miehen setelin? Äijällä on se vieläkin. Miksei mentäis pois se ottamaan? Tehtäis kaikki niin kuin ennen. No eka oli 50 kertaa mun lompakoista. Kun mä ne hattasin, niin tuli ne tusina lisää. Ja sit piti ottaa Suomen Marokko maaottelu ja pusselinen marokkolaista ja määrän suomalaisen yli. Ja niin hyökkää jengi ryöstämään, ne aikoo miehen yllättää. Mut ei tiedä jengi totuutta, vastassa on kova luuta. Ahmed puukon kietaisee ja näkee korut Toni Halmeen. Hän koittaa niitä irroittaa, kun pesukone likoaa. Toni Halme sutaisee, miehet pyörii kyljelleen ja ambulanssi kuljettaa rosvojengin nukkumaan. Toni Halme sutaisee, miehet pyörii kyljelleen, vaikka on nenä kohdallaan, ei sekään ole ennallaan. Ei enää milloinkaan. Kuusi joutui sairaalaan ja neljä on siellä edelleen ja kyllähän siis hauskaa pidettiin, mut ei tiedetty mihin iskettiin. Monia ei ole enää, Ahmedkin teholla lepää. 12 ryöstäjää riisti maineen itseltään ja kaikki ovat hiljaa, harvinaisen hiljaa. Viikot tästä eteenpäin Toni Halmen studiossa näin. Kyyneleitä ei vain näe, korvan repes itsellään. Se eilen ommeltiin, korva paikalleensa ommeltiin. Ei tinkkejä, ei mitään. Se roikku kyllä kahdella karvalla, että kyllä se sitten takaisin on kävi ottaa 38 tikkiä pois siitä, että se on siinä, että korvalla ei kuule mitään, että varmankin kuulostaa puolet fiksummat tällä hetkellä. Toni Halme sutaisee, miehet pyörii kyljelleen ja ambulanssi kuljettaa rosvojengin nukkumaan. Toni Halme sutaisee, miehet pyörii kyljelleen, vaikka on nenä kohdallaan, ei sekään ole ennallaan, ei enää milloinkaan. Tällä hetkellä suomalaiset on erittäin arvostettua Barcelonassa. Kiitos ei Mika Häkkisen, vaan minun.